Robotit ovat täällä jo tänään. Maailmaa ajetaan jonkun verran robottiautoilla, ja mä oon itse päässyt yhdellä robottiautolla Kehä Ykkösen päästä päähän koskematta rattia polkimiin. Ja mä oon oikeastaan hyvin vakuuttunut siitä, että tulevaisuudessa robotit ovat yhtä lailla arkipäivää, niin kuin puhelimet ja tietokoneet tänään. Se tulee muuttamaan työn muotoa, se tulee muuttamaan työtehtäviä, mutta se mikä on selkeää, että jos ei käytetä robotteja, niin ei me myöskään Suomessa pitkällä tähtäimellä enää tehdä mitään muutakaan. Ja siksi me ollaan oikeastaan järjestämässä robottiviikkotapahtumaa. Se pidetään marraskuun lopussa 21.–27. marraskuuta. Robottiviikolle kannattaa ehdottomasti tulla. Siellä on paljon robotteja nähtävänä, paljon robotteja mitä pääsee kokeilemaan. Robottiviikon ammattilaispäivillä pääset kuulemaan miten sinun yrityksesi hyötyy roboteista. Tehdään yhdessä Robottiviikosta Suomen mielenkiintoisin foorumi.